Tässähän piti ottaa maksimaaliset doopit käyttöön, että saisi edes jotain aikaiseksi. Mulla oli nimittäin niin hullun mitään sanomaton ja oikeastaan huonokin olo tuossa koko aamun ja illan. Niin, tänään piti olla välipäivä, mutta ei pystynyt pitämään lopulta yhtään mitään välipäivää. Lähdin tuossa tommoselle tuulentuiveruslenkille ja ei ollut onneksi mikään semipaha sille, ihan vaan aika vähän tuli liukasteltua ja rataa olisi voinut olla vähän pahempikin. Mä yritin vähän etsiä uusia reittejäkin sieltä, mutta ei nyt kauheasti silleen. Mä sain sitä reittiä tosin pidennettyä, mutta ei siellä ollut mitään järkeviä silmukoita silleen, että olisi pystynyt luomaan semmoisen uuden lenkin. Mulla menee nykyään semmoisessa ylämäkisysteemissä tuolla juoksumatolla salilla, niin mites se nyt meneekään, mulla menee siinä about 30 minuuttia, 7 sekuntia oli viimeksi. Ja se kun mitotetaan noihin Cooperin setteihin, niin eihän se tokikaan nyt mitenkään kauhean älyttömän hyvä oo, mutta mä en uskalla kuitenkaan repii vielä itsestäni niin paljon, että juoksis koko lenki jotain 12 kilsaa tunnissa, koska se olisi aika ekstriimiä meitsin makuun. Tosiaan, laitoin sen hobittihourimisen linjoille. Mullahan oli semmoinen fiilis, että mun tekisi mieli puhua siitä leffasta, mutta sitten loppujen lopuksi mulla ei tullut semmoista kunnon motivaatiota, että mä olisin pystynyt millään tapaa viemään sitä läpi sillä tavalla, kun mä olisin halunnut. Joten käytin sitten mun päivän luovat maniat tähän puolikkaan keishapalan syömiseen ja kahvin ryystämiseen sekä videon tekemiseen, että niin kuin kohan saadaan jotain aikaiseksi. Ja edelleen se ihminen, joka lähetti mulle tän, on nyt melkein kokonaan tai on mussuttanut, en ole kehdannut kauheasti. No se oli kuitenkin tää Giantti, niin joka sen lähetti, niin siitä kyllä ihan törkeen paljon kiitoksia. Mun mielestä se oli ihan eittämättä yksi tämän vuoden parhaimpia joululahjoja, koska se on ollut käytännöllinen, se oli pirun hyvää, tosi paljon mun makuun, en halunnut syödä sitä kiireellä just sen takia, koska sit kun se on loppu, niin mulla tuskin on varaa ostaa uutta. Ja tosiaan, sit oli toi, täällä oli nyt kommentoitu vähän tosta joulun ihmeestä, että mites toi kello nyt on, höpisen tässä tuokion, anyways, niin saadaan sitten complete joulukokemus tästä, niin joulun ihmeestähän oli kommentoitu sen verran, että joku vaan lähettää kaikki roskansa Petrille, ja osittain se on tottakin, että kyllähän se vähän semmoista epämääräistä roinaa oli, mutta mun mielestä kuitenkin antamisen ajatus on tärkein, ja plus, että se lahjana jo itsessään, että pääsee tekemään jonkun muun videon kuin tällaisen selitysvideon, ja sitä kautta sitten monipuolistaa tätä kanavan tarjontaa, niin sehän on mun mielestä yksi tärkein hyvä joululahja myös. Ettei siinä silleen mitään. Ja Kasper Kasin oli sanonut, että mätsäisköhän se laakeriständi siihen tunnistamattomaan figuuriin. Joo, pitäisi kokeilla. Mulla ei tosin ole niitä nyt tässä käsillä, niitä artifakteja. Mä heitin ne tuonne kaappiin odottamaan parempia aikoja. Mutta pitää kyllä katsoa sitten. Se lelujokerihan oli koko sen setin ehdoton kohokohta. Mut niin. Tosiaan tostakin oli toi, että näitä eivät juopot syö, niin tämähän on semmoinen juttu, että tunnistin kyllä ne ruokalajit omaltakin ruokalistaltani ja olen kuitenkin semijuoppojätkä, niin ei se kyllä sit missään tapauksessa oli aika tahditonta multa olettaa, ettei paprika kuuluisi perusteensa ruokavalioon. Kuningas. Vieläkö on detoksi päällä? Onko ainoastaan suklaa tauolla? Suklaat meni tossa noin. Vai myös topakko? Mä oon joutunut nyt silleen portaittain vähentämään. Että ainoa, minkä mä oon onnistuneesti pystynyt vähentämään, on alkoholi. Elikkä se on nyt ollut silleen sillä linjalla, että ei edes yhden yhtä olutta. Mutta niin. Kyllä mä luulen, että sit kun on tarpeeksi kauan ollut juomatta, niin päästään semmoiseen tilanteeseen, että
miten se nyt sanoisi, voidaan uskaltautua myös ottamaan noita, kitkemään noita muitakin paheita sitten pikkuhiljaa. Toivottavasti. Niin ja sitten täällä on tosiaan tämä, että piltit ovat täyttä sokeria ja mä oon nyt joutunut viime aikoina miettimään sitä niin kuin vaniljajogurtin ja pilttien kohdallakin, että onko ne nyt liian sokeroituja. Jos mietitään tuota päivän kalorinsaantia ja sitä, mikä on hyvää ja huonoa, hiilaripaskaa sun muuta, niin ne jää niistä pilteistä huolimatta niin minimaaliseksi se päivän annos, että en mä usko, että se olisi kauhean haitallista, että sieltä semmoinen minimaalinen sokeripommi löytyy kerran päivässä. Yeah. Mut niin, toi parran lähtemisjuttu oli väistämätön tosiasia, sillä pakko ottaa läppäri pois, se hieman kuumottaa sylissä, mutta että toi parranhan on pakko lähteä välillä, koska mulla se ei kasva kovinkaan mairittelevasti, mutta semmonen sänkivaihe on ihan ok, jos sitä sit vähän rajailee, ettei lähe noi kaulaparrat käsistä. Ja mitäköhän muuta tässä nyt oli. Tää detox, miten se on vaikuttanut mun mielialaan ja muutenkin, niin kyllä se vaan edelleenkin on tälleen vaikeeta. Mä oon huomannut se erityisen vaikeeksi, kun on vähän niinku flatlinettänyt tuntemukset. Ennen sentään, kun dokaili menemään, niin tuli semmosia hienoja maanisia hetkiä, että jes siistii, kaikki tulee kuntaan sittenkin. Mut nyt se on ollut semmoista tasasta harmautta, niin ei tokikaan ole ajanut mua takaisin juomaan, mutta sitten se tavallaan kyllä ajaa kyseenalaistamaan koko detoksin mielekkyyden, että mikäs tässä nyt on pointtia, vai pitääköhän mun detoksautua joku tyyliin 3 vuotta, että aivokemiat palaa ennalleen. Näin se voi toki olla. Että jos se olisi helppoa, niin miksi ihmiset sitten ratkee aina vähän ajan päästä juomaan? Mulla ei nyt kuitenkaan ihan lähiviikkoina ole juomisia tiedossa, joten ei sinänsä hätää. Ja tommonen 30 päivää on jo melkoinen virstanpylväs mulle joka tapauksessa, sillä enhän mä oo tänä vuonna tai vissiin viimeiseen 1,5 vuoteen en löydä historiikista niin semmoista 30 päivän selväpäistä jaksoa, että tokkopa. Ja sitten mä nyt niin kuin tavallaan jo juhlistan sitä, että 30 päivää, koska tässä on nyt sunnuntai-maanantai vielä välissä. Ja mä jotenkin en jaksa uskoa, että mä ratkeaisin nyt, koska en mä, vaikka mulla on säröjä siinä tämän niin kuin detoksin mielekkyydessä, niin en mä kyllä pysty mitenkään oikeuttamaan sitä, että nyt rupeisi ilman syytä juomaan. Ihmiset on tosi toivoneet sitä, että mä rupeisin dokaa kameran edessä ja avautumaan, mutta ei siinä ole mitään järkeä, sillä en mä toisaalta haluaisi tuottaa semmoista viihdettä mun kärsimykseni kustannuksella, että mistä tulisi varsinkin jotain känniperseilyä, että eihän siinä ole niinku mitään järkeä. Siinä tavallaan hyötyy vaan sit ne ihmiset, jotka haluaa tsekkailla meitsin videi sen takia, että josko löytyisi taas jotain paikerointisettiä, niin en mä näe siinä, että kukaan hyötyisi. Mieluummin tämmöisiä videoita, missä ollaan soberina. Ja tosiaan, ei vähän siitä Hobbitistakin nyt vähän mietityttämään, että miksi ihmeessä ei pystynyt oikein immersoitumaan siihen maailmaan. Mä oon usein puhunut siitä mun kyynistymisestä ja mä en tiedä, mistä se johtuu. Mutta ei vaan niinku, että ehkä mä niinku tavallaan jopa liiankin ankarasti mollaan sitä Hobbittia. Että olihan siinä niitä toimivia hetkiä ja muutama perusvankka näyttelijän työ, mutta silleen ylipäätään kokonaisuutena, niin mun mielestä se oli vaan otettu niin kuin ne toimimattomat osat aikaisemmasta trilogiasta ja sitten vaan boostattu niitä 10-kertaisiksi ja sitten kaikki tämmöinen vähäeleisempi tarinankerronta jätetty semmosiksi ihan ohikiitaviksi hetkiksi, että ADHD, ES-päristelijä Jonnejen toi mielenkiinto säilyy. Ja eihän se meinannutkaan säilyy, sillä mun elokuvateatterikokemus koostui lähestulkoon yksinomaan semmosista nuorista ihmisistä ja siellä rupesikin sitten kuuluu vähän jalkojen tepsuttelua ja kuiskailua ja supattelua, kaikki piti selittää erikseen ja sitten potkii niitä penkkejä. Mutta tämä nyt kuulostaa vähän semmoiselta Fedora-läpältä, mutta kyllä mä sen toisaalta tiesin, että näin tulee käymään. Mutta pakko antaa nuorille siitä pisteitä, että he osas käyttäytyä kuitenkin siivommin, mitä mä odotin. Jep.
Mut. Kai mä nyt oon nyt sit tosiaan käynyt kaikki tärkeimmät tässä lävitse. Mulla ei mitään muita mietteitä taida tänä aamuna olla. Mä en tiedä minkälaisia videoita seuraavaksi vois tehdä. Ainakin mä voisin nyt lopultakin syödä tämän viimeisen Giant Beatin, koska mä olin säästellyt sitä ihan törkeän kauan, koska se oli niin hyvää. Ja nyt mä jatkossa tiedän, että toi vihreä Giant on semmonen, mitä mä voisin ehkä syödä, jos tulee semmosen välipalan tarve protskupatukan muodossa. Yleensähän mä oon itse suosinut noita rahkajuttuja. Mut joo. Ehkä se siitä, mä en tiedä, että tuleeko sit uusi arvio tosta Hobbitista, jos mä jakson kirjoittaa jopa paremman. Ehkä ei. Olihan siinä mun ideat, mutta ne oli vähän silleen laiskassa paketissa, että en mä nyt kauhean ylpeä siitä ole. Mut käykää katsomaan sitä ja päättäkää sitten, muodostakaa oma mielipiteenne, niin sillähän siitä selvitään. Okei. Luulenpa, että tää oli tässä. Mulla ei kuitenkaan mitään sanottavaa enää ole. Niin, no tuolla oli nyt kyllä toi ylilautakommentti vielä, mutta me ollaan siitäkin varmasti puhuttu ihan riittämiin tässä viime aikoina. Ja terapia, lääkitys ja lautalakko, niin sehän oli tuolla yksi keskeinen teema kommenttiosiossa. Ehkä siihen pitää palata joskus erikseen, mutta nyt en ainakaan viitsi, koska sitten tämä video todenteolla venähtäisi. Alright, kiitti, että katselit jälleen kerran ja palataan taas joku päivä. Ja ei kun hetkinen, se jouluvideo. Mun täytyy pyrkiä tekemään joku joulusetti, mutta mä en vielä tiedä, että miten sitten käytännössä, koska siinä on semmoinen ongelma, että jos se vaja on ihan jäässä, niin mä en tiedä, että pystyykö mä sitä kuvaa sitä siellä aamupäivällä. Ja siellä ei tosiaan sisätiloissa tietenkään voi kuvata yhtään mitään, koska siellä on jouluhärdellit käynnissä. Mutta se olisi kuitenkin tarkoituksena, että tämä joulun odotus kulminoituisi onkin joulusettiin. Toivomus on, että kuvaan sen täällä tai sitten siellä kämpillä. Että toivottavasti se nyt jotenkin luonnistuu sitten. Mutta joo, eipä muuta. Kiitti, että katsoit ja palataan.